Morjes. Kurkataas vähän, missä vaiheessa meidän BMW TI-projekti menee. Apumiehen puoli on lähes valmis. Kuskin puoli on vielä tekemättä. Takaiskarin torni on myöskin korjattu. Apurungon kiinnitys, lattiat, sisempi helma, pilarien päädyt, runkopalkki, A-pilarin kotelo, sisä- ja ulkopellit, apumiehen jalkatila. Seuraavaksi odotellaan, että saataisiin jostain vielä lokasojan taakse tuo pitkittäispelti. Tehdas ei enää toimita, eikä meillä ole mallia, mistä me tehtäisiin. Sen jälkeen kyljen vaihtoon. Tällaisella toteutuksella me näitä koitetaan tehdä. Ja ajatus on se, että kaikki mitä me tehdään, kehdataan myöskin näyttää muille. Kiitoksia, moro.